Terve taas! Taas mä täällä kokkailen keittiössäni teidän ruokaa ja tästä viikosta eteenpäin reseptit ei ole mun päänupista, vaan meidän ruokabloggaaja Merituuli Lindströmiltä. Merkkari laatii reseptin, te voitte vaikuttaa raaka-aineisiin äänestyksen avulla, tästä lisää tuolla tekstissä. Ja sit mä kokkaan sen ja sit mä syötän sen ruoan jollekin. Tän ruoan mä nyt ajattelin tuputtaa Katjalle. Katsotaan mitä Katja tykkää. Katja on välillä aina vähän skeptinen näihin meikäläisen ruokahommiin. Mutta homma menee siis sillä tavalla, että mä saan Merkkarilta reseptin. Okei, te ette nyt näe siitä tästä eikä teidän tarvikkaan, mutta se on tuolla. Sitten mä oon käynyt kaupassa, ostanut mitä Merkkari on käskenyt ostaa. Ja tässä näette, mistä raaka-aineesta tänään tehdään ruokaa. Eli mä annoin Merkkarille raaka-aineeksi porkkanan. Ja porkkanan ympärille tehdään tänään tämmönen quinoa-pohjainen salatti. Quinoa saattaa olla teille monelle uusi raaka-aine. Siitä lisää tuolla tekstissä. Täällä on valkosipuli, hunajaa, oliviöljyä, pippuria, korianteria, 2 appelsiinia, persiljaa, valkoviinietikkaa. Sitten tässä on kuminaa ja muskottipähkinää. Mä vihaan kuminaa, mutta mä nyt aion ihan ennakkouluttomasti sitä käyttää. Ja katsotaan mitä näistä saadaan aikaan. Kyseessä on siis salaatti ja mä aloitan nyt keittämällä ensin ton quinoan.